Pieni mutta tehokas Teknavin työryhmä liikkuu tänäänkin tiiviisti yhdessä. Nyt tarvitsemmekin Markun kanssa taustatukea entistä enemmän. Onhan meillä testissä meille varsin normaalista poikkeava ajoneuvo. Moderni ja tyylikäs suurperheen tila-auto. No niin, kaikilla on nyt sitten suunnitelmat ja aikataulut selvät? Kyllä. Siinä ja siinä. Laukkujen purku Premier Parkissa ja kuvaus. Hyvä. Kello 12 on lounas. Joo. Ja iltapäivää Metsteellä. Hyvä. Ja Markulle tiedoksi, että välipalat on taas sitten ennen ja jälkeen ja siinä välissä. 10 jälkeen jo. Joo, odottele rauhassa. Ilmahan on aivan mielenkiintoinen. Tulee komeata kuvaa tänään. Hei, miten saatis me kaikki kalusto hyvin auton sisälle? Tulisiko tästä hyvä Teknavin kuvausauto? Mä luulen, että puolet jäi tuohon parkkiin. Kyllä, mutta ainakin jonkun verran on matkassa mukana. Vielä me maadutaan, joo. Kyllä tänne kaikki meni aika lailla. Joo. Mites noi istumatilat muuten? Erittäin hyvä. Täällä on ainakin ihan takarivillä oikein tilaa. Mites keskirivi? Jalkatila on ainakin hyvin. Joo, tää on ihan mukava. No mutta Markku, sinähän muistat Climb-bussin, josta tämäkin malli on saanut inspiraationsa. Niin sehän oli kaiken maailman hippien keskuudessa suosittu auto ja eihän tää on muuttunut mihinkään, kun katsoo tätä porukkaa, niin tää meidänkin. Ei mihinkään. Ja mutta eihän tästä puutu nyt, kun semmonen imelä tuoksu ja joo, vähän rauhanjulistus. Joo, vähän smoke. Niin että hei, katsokaahan nyt, että tämän TV-ajan myötä niin teille ei nouse julkisuushattua. Yritetään parhaamme. Tässä kohtaa on kuitenkin jokaisen otettava oma paikkansa ohjelmassa. Porvoossa sijaitsevan Premier Parkin portit ovat taas meille auki ja on varsin luonteva testipaikka päivän 6-paikkaiselle. Mutta sitten päiväjärjestykseen. Käy! Sporttiset GTX-sähköhenkilöautot tulivat markkinoille 4 vuotta sitten ja nyt on tullut ID.Bussin vuoro saada oma GTX-versionsa. Ja miksikö esittelisimme Markun kanssa 6-paikkaisen sähköpakettiauton? No, 2 sähkömoottoria, 4-veto, vääntöä 560 Nm edestä ja 0–100 hämmentävät reilut 6 sekuntia. Siis yksi tämän hetken nopeimmista sähköisistä tila-autoista. Kaiken päälle vetokykyä löytyy 1600 kilon edestä ja lataustehoakin 200 kilowattia. Tämän sporttisen malliversion erikoispiirteisiin kuuluu musta erikoisverhoilu punaisin tikkauksin sekä musta kattoverhoilu. Eikä tässä vielä kaikki. Volkswagenin Suomen 75-vuotisjuhlan kunniaksi on lanseerattu mallisto, josta löytyy myös oma ID.Buzz juhlaversio. Ja mitäpä muuta tästä uudesta mallistosta löytyykään? Janne! Moro! Morjesta. Siis jos ei nyt silmäni ihan väärin petä, niin onks tää nyt ihan samaa mallistoa? Samaan perheeseen kuuluva ID.Bussi 7-paikkaisena ja pitkällä akselivälillä. Aha! Ja takaveto, 4-veto. Just tää näin. Just. Mä voin vähän kertoa lisää näistä. No mielellään, kiitos. No niin, katsotaan vähän eroja tavallisen ID.Bussin ja ID.Buzz GTX:n välillä. Kuten huomataan, niin GTX:ssä on vähän aggressiivisempi etupuskuri lisävaloilla. Meillä on vakiona tässä 20-tuumaiset vanteet, perusmallissa 18-tuuman vanne. Tässä meillä on nelivetoisessa 340 hevosvoimaa ja takavetoisessa 286 hevosvoimaa. Mallisto on hyvin laaja nyt, että meillä on ihan lyhyttä mallia 5-paikkaisena ja sitten meillä on pitkän akseliväli, joka on 25 senttiä pidempi, niin löytyy 6- ja 7-paikkaisena sitten, että jokaiselle jotain, on takavetosta ja on nelivetosta. Olitko vaikuttunut Jannen tietopaketista? Kyllä. Mutta onhan meillä nämä pelitkin nyt semmoset hyvin erikoiset. Kyllä sitä on monenlaiseen ajoneuvoon Markun kanssa istuttu, mutta nyt uteliaisuus vei voiton. Onneksi. Siis ei tää enää, mikään ei yllätä tänä päivänä. Kyllä nämä on niin mahdottomia vehkeitä. Meneehän tää upeasti. Uskaltaa polkea vaan. No, mut mietti, tää 4-veto. Se. 2 sähkömoottorilla. Pituutta on, painoa on. Ja kato, miten tää menee kuin raiteilla tämmönen. Joo. Ja mikä balansse tämmöisessä autossa? Ja sitten tää vääntö tämmöisessä sähkössä, niin on tää huima. Niin kun tää lähtee nyt ihan oikein semmonen sähköhenkilöauto. Kyllä.
Onhan tämä kerta kaikkiaan pirteä ajettava. Voimalinja toimii upeasti. Alusta on tukevan oloinen eikä 2,5 tonnin massa tunnu missään. Ja ennen kaikkea äänetön. Eihän tällaisesta voi olla pitämättä. Mutta onhan tässä hei aika ripaus ekstraa tällaiseen niin kuin ammattikäyttöön tämmöisellä Kyllä. menopelillä. Kyllä tää on hei taksihommia. Koulukyydit, tämähän on upea auto sellaiseen. Täydellinen. Ja Joo. Miten tämä toimintamatka? Se on sanottu, että se olisi reilu 400 kilometriä. me ollaan tänään tässä ajeltu ja kaikki. Et vielä ei mikään, kulutus ei ole mikään hirveä ollut tai taas mikään syöppö. Joo. Mutta talvi on talvisähköautolle. No sehän vie, joo. Joo, me ladattiin jo kerran niin täyteen, niin se oli 330 kilometriä näyttää Itä-Luosko kyllä. toimintamatkaksi. No se riittää nyt tämmöiselle pikkureissulle, koko perheen pikku vahakabinettireissulle. Katsomaan Markku Alenin vahakuvaa. Onko sulla tehty vahakabinetti? Oo, montakin. Odotan, että se tulee vielä. Mikkelin vahakapi. Tässä kohtaa on tärkeää pitää alkuperäisestä käsikirjoituksesta kiinni. Mutta että pikkubussilla metsäpolulle. Mitenhän tuossa keula ottaako? Sano se, toi etoroileri voi olla ongelma. Toivottavasti ei ole kiviä. On niitä broilereita ennenkin maisteltu. Että. Ajomukavuuden varmistamiseksi on siis tässäkin tapauksessa hyödynnettävä tien varjoisat puolet. Matkamme käy kaidalle polulle. Voit ottaa sellainen rauhoittava siivu pullon suusta, Joo. ne 6 kapaa tänne lähtee. No problem. Vähän menee paremmin kuin asfaltilla. Niin. Ja meidän täytyy nostaa selkeästi nyt haastetta. Mietitään. Täältä menee kun ihan parempi kuin pikappi. Oltaisiko takavetosella uskallettu tulla? Vähän enemmän vauhtia vaan, niin ei pitäisi kääntyä tosta oikealle. Mitäs ylhäällä? Mennäänkö sinne? Ei taida uskalla. Eikö? Miksi? Ja velisen Menis, mutta meidän täytyy päästä tästä oikealle. Kääntösäde on myös hieno tässä. Mutta on ketterä. Oh. Herran piukee sentään. 10 vuotta sitten mä sanoin, että sähkö ei sovi kuin vatkaimeen, mutta Se on nyt totta. tää alkaa olla tämmöisessä Niin, ihan älytöntä. uimalaista. Ikonisen Kleinbussin uudelleen syntyminen 2020-luvulle on ollut nerokas oivallus. Volkswagen voi olla kyllä ylpeä tuotteestaan ja varsinkin sähköisen urheilullinen GTX on täydellinen lisä ID.Buzz-mallistoon. Kyllä tää on tää neliveto ja tää vääntävä moottori. Tässä on yllättävän hyvä moottori, tai tää sähkömoottori, että tää toimii. Niin kuin mä totesin, tää vie perille. Ei tarvitse miettiä, että päästäänkö kotiin. Ei epäilyksen sanaakaan. Ei Kyllä me todella. olemme näissä vuosien saatossa yllättyneet monta kertaa, mutta tämä oli yksi Mennään näistä. takas tonne odot. Mennään takaisin. Jatketaan jälleen Teknavin merkeissä myöhemmin. Että kiitoksia vain näistäkin sähköisistä Kiitos. hetkistä. Ensi viikolla taisi jotain ihan muuta. Kyllä, Päivätanssit. KY:llä. vanha maestro. Varmaan maestro. Neliveto päällä. Niin.